Joopa joo, se olisi 10. päivä syyskuuta ja Taimaan pamokissa on tällä hetkellä 29 astetta lämmintä. Kello on 9 maita aamulla ja myös saatiin eilen sitten oikein ihan kunnon vesisatteet tänne pamokkiin tuota soodaa tuossa juonut niin röystä, että pamokkiin ja tuota kyllä nyt tuli näköjään kyllä sitten tämän vuoden ennätys. Yli 60 milliä tuli reilun tunnin aikana vettä eilen illalla. Tämä toinen mittarihan on. Ei ole ihan täynnä, ei tullut ennätystä. Ei tullut ennätystä tästä. Tää on tullut nimittäin ihan täyteen. Ihan täyteen joku kerta tänä vuonna. Tämä mittari. Mutta se on semmonen 62 milliä. Noin pyöreästi sanottuna. Sitä tuli kyllä eilen sillä lailla, että tuli heti maahan asti ja tuli lattialle asti. Taas se jäi se tuo tuonne. Koho meinaa jäädä aina tuonne yläreunaan munimaan. Eilen oli vähän pitkä ilta. Tultiin vasta tuossa yömyöhäisellä kotiin ja muutaman tunnin unien jälkeen niin tässä nautiskelu aamukahvia ja aamusoodaa. Niin tuota, sieltä on nyt tulossa sitten meille vieraita. Jimmy tulee sieltä perheineen ja ystävineen ja kavereineen. Kavereineen ne on matkalla tuonne Pattajalle. Sinne ovat matkalla. Menevät muutamaksi päiväksi Pattajalle lomareissulla. Tai lomallahan ne on koko ajan, mutta vaihtaavat vähän maisemaa, niin sattui tämä meidän paikka tähän matkan varrelle, niin tilasivat vaimolta sitten ruokaa ja syövät tässä välipallaa ja aamupallaa ja kaiken näköistä matkan varrella, niin törmätään, mutta kyllä me tuossa Jimmyn kanssa puhuttiin, että se tullaan vielä käymään meilläkin, että tuota niin kunhan tässä nyt aika joutaa ja menee eteenpäin, niin vielä istutaan iltaa ainakin yhden kerran tässä Jimmyn lomaa aikana. Kuukauden päivät se on täällä lomilla ja sitten pallailee sinne Suomeen. Katsotaan nyt sitten, että mitenkä saadaan aikataulut sopimaan tuossa Pattajan reissun jälkeen. Naapurissa käy hirveä pulina, kun sinne tuli naapurirouva kyllä ja tai toisen naapurirouva tuli kyllä ja toisella naapurilla on vappaa päivä. Nyt on kyllä muurahainen housussa. Purro. Tuolta pusikosta niitä aina nousoo kinttua pitkin ja sitten purevat. Joo. Mutta palataanpas kohta asiaan. Minä jatkan tätä aamusoodan nautiskelua tässä vähän aikaa vielä. Ja sieltähän sitä tulloo tutun näköisiä miehiä. Koko ajan puu. Oottakö toi niinku kahdestaan liikenteessä? Ei, meitä on itse asiassa tiedä kuinka paljon meitä on mukana.
kaiken kaikkiaan. Ja niin, onhan tuolla porukkata tuolla perässä, joo, mutta ne ei pääse ulos sieltä. Ei, eikä päästetäkään. Ei, sä... Nyt pääsi joku irti. Joo. Piku! Joo. Mutta joo, tuo ilmastointi ei kyllä, se ei... Se ei toimi. Se ei välillä halua toimia. Joo. Se alkumatkasta toimii ihan normaalisti ja loppumatkasta vähemmän normaalisti. Joo joo. Elikkä tuota se vuotaa. Niin. Se vuotaa kyllä sitten. Sehän silloin kun täytettiin, niin se alkoi puhaltaan tosi viileä, että hyvin. Joo, ja kyllä se nyt teki ihan hankalaa, kun auto käyntiin nyt puhalisin, mutta se on sitten vähän aikaa, kun sillä ajelee, niin... Joo. En tiedä, voiko sulla sitten perätä, että se on se magneetti. Minä en kyllä oikein usko siihen. Se niin hyvin rupesi puhaltaa viileä, että silloin kun tuota se täytettiin. Joo, ihmetellään tässä vähän Jimmy-auto ilmastointikompura. Tää starttaa, niin jotain... Joo. Joo, tartto vaan. Joo, se ainakin nyt työ kiinni sen. Joo. Ja varmaan kokkaakin kylmää tuolta, niin se on sitä aikansa ajan. Mysteeri. Täytettiin tuo ilmastointi silloin, mutta tuota... Se on siltikin semmonen, että aina alkumatkasta puhaltaa viileätä ja tuota vähän ajan päästä se loppuu. Mikä ei oo kyllä nyt mehuista kysymys. Kun se aina kuitenkin alussa puhaltaa viileätä. Kyllä ei tehdä kun maksimissaan tunnin kappoja. Kokeilepa sitä, että laittaa puhaltimen pois ja päälle. Pari kertaa. Joo. Kyllä pysähtyy. Kyllä. Joo. Tuuppas itse kahtoon, kun laitat pois, niin. Kyllä magneettikyykin lyö päälle. Kato tuo tuossa joo, noin, niin se on paikallaan nyt. Joo, sitten kun sä laitat päälle, niin se lähtee pyörimään. Jos tää ei tulla tien päällä sataisen vauhdista, niin tää on hankala päästä todentamaan, että mitä siellä silloin tapahtuu. Sun pitää laittaa Jarkko ajamaan ja tuu tänne istumaan. Joo, joo, ja mä oonhan yleensä ajanut muutenkin täällä tuota. Joo. Ja kyllä se lähtee, kyllä se nappaa ja pyörii. Joo, semmonen mystinen vika on Jimmy-ilmastoinnissa, että se tunnin puhaltaa kylmään ja sen jälkeen loppuu. Sitten kun auto on vähän aikaa parkissa, niin taas se puhaltaa kylmään. Mutta sinne lähti Jimmy nyt perheineen kohti Pattajaa, sieltä vaimokin vilikuttelee ikkunoista. Kaikki vilikuttaa. Kaikki vilikuttelua sieltä. Kohti Pattajaa menevät muutamaksi päiväksi lomille sinne ja... Mitä? Etkä mulle antanut yhtään? Joo, täytyy Tommille laittaa viestiä, että bensarahat on loppu. Niin, kyllä. Sinne lähti Jimmy porukoinen Pattajan suuntaan, mutta me ei lähdetä mihinkään, me pysytään Pamokissa. Vai mitä upuu?
Vai mitä upuu ja pik pik? Vai mitä upuu? Ei lähetä myö pattajalle, ei lähetä pattajalle. Pattajalle ei lähetä. Niin. Ei lähetä pattajalle myö. Niin. Hyvä, hyvä. Semmosta se. Oli tosiaan hirveä veeroiskaus eilen illalla. Mahottoman kova vesisaje, sen 63 milliä se tuli alle tuntiin. Niin mietin sitä, että jos se koko päivän satas niin samaan lailla, niin että päästäisikö semmoiseen sajeennätykseen, mikä on kaikkein millimäärämetri, nyt minulla mannoi jo sanat sekaisin. Millimääräisesti niin kuin maailman ennätys. Tämä lukema on, minkä mä oon tähän kirjoittanut, niin se on tuolta Suomen ilmatieteen laitoksen sivulta, ja siellä siinä luki vielä sitten, että semmoista täysin varmaa tilastoa noista ennätyksistä. Sillä oli lämpöennätyksiä ja sajeennätyksiä ja matalapaineennätyksiä ja kaikkea tämmöistä, niin ihan täysin varmaa tietoa ei ole. Eli ne on mitä ne on omista lähteistään löytänyt. Ja se oli 1870 milliä. Lasketaanpas 24 kertaa 63 milliä, 1512 milliä, jos se olisi satana koko 24 tuntia samaa tahtia, niin olisi tullut täällä vuorokaudessa vettä, eli 1,5 metriä, mutta se ennätys on 1870 milliä, 1,87 metriä. Se on yhdelle vuorokaudelle melkoinen vessaje, kyllä. Ja se on tuolla semmonen kuin La Reunion Island. Se on tuolla Madagaskarin edustalla ja Madagaskarin ja Mauritiuksen saariryhmän siinä välissä on semmonen saari, niin siellä on tämä sajeennätys tehty joskus. Mutta ei päästäisi vielä tuolla sateen voimakkuudella niin vuorokaudessa siihen määrään vettä. Tietenkin tuossakin on pieniä heittoja, kun ei se tuntikaan mitä eilen satoi, niin en minä sitä kellosta kahtana. Se on vaan semmoinen arvio, mutta kovasti tuli kyllä vettä. Tässä ei voinut taaskaan istua ollenkaan tässä, kun se satoi niin vaakasuoraan tuolta kovan tuulen kanssa. Niin tässäkin olisi kaastunut, vaikka tästä on niin useita metrejä tuonne, missä tuo lippa on. Hiik. Mitä ne nyt oikein kuuluu nuo koirat tuolta, kun joku siellä tietenkin männöi tuolla naapurin pellolla, niin se meinaa haukututtaa. Minä menisin lähteä tässä käymään tuolla Ricefieldillä, sikäli mikäli se tie ei ole niin sillä lailla, että se rupeaa tarttumaan renkaaseen. Mutta nyt ei ole päivän aikaa, ei ole satanut mitään, niin se saattaa olla, että päästään, kun mennään tuolta paremman tien kautta. Mutta ei lähdetä väkisin sinne tunkemaan. Kävis kahtomassa, että mitenkä meidän riisillä männö. Eiköhän lähetä. Joo, niin myö tehdään. Joo, tännehän sitä tupsahettiin sitten. Taitaa aika hyvin päästä tuonne pellon taaksekin ajelemaan. Ei tää enää ole. Tää on kuivana tosi hyvin. Vesi on tuommoista ihan harmaata täällä, kun se on niin kovasti piiskannut maa-ainesta tuonne muukkaan. Riisi alkaa sieltä ihan mukavan näköisesti ulostautumaan ja ei siinä mitään. Meidän riisitussustakaan sitä ei ole enää näkyvissä yhtään mitään. Se on ihan samanlainen kohta kuin muuvallakin. Minäpäs voin teille näyttää. Sikäli mikäli tuonne pääsee nyt ajelemaan, täytyy kokeilla.
Kokeilla, mitenkä siinä leikissä kävis. Tulin nyt kuitenkin ensin näin sitten tänne päähän. Hyvältä näyttää riisi, ei mitään. Ei mitään häättää ole sillä. Ja vettäkin on niin paljon pellossa, että ei meidän tarvii vieläkään pumpata. Luonto on hoitanut meille tämän vesasia. Täällä on näköjään mennä hialisko. Hialisko pellossa, kun eestakaasin näkyy tuommosia uria tuolla, että on vähän riisi lahmaantunut. Joo, ei mitään muuta kuin julista. Lähetäänpäs kahtoon se meidän riisitussu tuolta tien varresta, että miltä se näyttää. Sieltä taitaa laukaa ukko nyt laittaa viestiä. Kuuluu taskusta semmosia ääniä. Siinäpä ne on meidän riisitussut. Ei oo sen kummosempia kuin missään muuallakaan. Tässä on tämmönen kohta vielä tässä vieressä, mistä etanat söi silloin. Kun tää riisi oli pientä, niin söivät pikkusen tätä laitaa. Mutta se ei kuitenkaan haitto. Siinä on riisitussut. Vähän täällä on tuommosia märkiä paikkoja. Noita kun väistelee, niin ei tartu kyllä moporenkaaseen enää yhtä. Vähän pehmosta on vaan tuo pinta. Me lähdetään tästä pikkuhiljaa hiippailemaan taikka ruisailemaan taikka mitenkä se sanotaan, niin kotia päin. Pikkusen on tarttuna savea, ei paljon. Se ropiisoo tuolla lokasuojassa ja lentelee kiviä, kun kivet tarttuu tästä tieltä siihen saveen. Mutta eipä paljon ollut. Paljon ollut tällä kertaa. Siinä on vähän lakoontunut muun pelto. Näkyy olevankin vespumppu siellä jo paikallaan. Pumppaavat vesiä pois noista pelloista. Ei rupea riisijyvät homehtumaan. Tai märkänemmä. Se on tuossa vaiheessa, kun se on tulentunut, tai alkaa olla tulentumisvaiheessa tuo riisi, niin siinä vaiheessa, kun satelo on vettä, niin se ei ole hyvä asia. Sitä on sitten joko laskettava pois sitä vettä sieltä pellosta, taikka sitten, niin kuin tuossa tekivät, niin pumpattava. Eivät ole vesimeloniakaan nyt laittaneet tuohon. Joopa joo. Lähdetään juomaan päivän soodakahveen. Oltiin eilen illalla sen verran myöhään liikenteessä, että jäi unet vähille. Meinaan vähän silmiä painaa, ei uni anna lainaa, niin kuin siinä yhdessä laulussa lauletin. Tää ukko
Se on kunnon vartiokoira. Ei paljon liiku kyllä tämä koira. Nähän sillä tullut päivän hialisku. Mitä sillä on suussa? No, sammakko sillä on suussa. Se on saanut päivän ruoka-annoksen tuolta kastelukanavasta. Sammakko suussa, män eteenpäin. Ne on käteviä saalistamaan, vaikka se on, näyttää siltä, että se on tuommoinen hias ja kömpelö elukka, niin kyllä se vaan yllättävän nopea on. Yllättävänkin nopea mokooma. Syö sammakot ja lintujen munat ynnä muut semmoset pikkuelukat ja kalat ja kaikki mahdolliset. Kala-altailla ne ei noista oikein tykkää, kun jos niitä tulloo siihen oikein hyvin, niin ne puhistaa pikkuhiljaa koko kala-alta. Ja ankkavarmareilta puhistaavat munat. Koiran pentu ja kissan pentukin saattaa lähteä liskon suihin. Eipä ollutkaan nyt päivän kahvia eikä sooda. Firma on jostain syystä kiinni tannilla. Tullut varmaan jotakin menoja. Mutta eipähän siinä, myö keitellään kotona kahvit, ei siinä sen kummempata. Ei viiti muuallekaan lähteä niin laiskotta. Naapurirouvakin kulkee riisipelloillakin tuo maski naamassa. Rouva kyläpäällikkö. Tai pikku kyläpäällikkö. Piku! Eikö piku tuu ollenkaan morjestamaan, eikö? Piku! Eihän sinä nyt aina jaksa tulla morjestelemaan, ei kesken unia. Kesken unia ei jaksa tulla morjestelemaan, kyllä niin. Mutta saa kyllä tulla rapsuttamaan, jos siltä tuntuu niin. Niin. Piku on hyvä poika on. On se piku hyvä poika on. Missäs muut jätkät, onko ne naapurissa, hä? Hä? Joopa joo. Semmonen päivä oli tänään Taimaan pamokissa ja ei hirveästi tapahtumia, mutta eihän niitä joka päivä maha ollakaan. Tuo minun öljynsuodatin avain herätti keskustelua tuolla kommenttikentästä, minkä eilisellä videolla, olkohan se eilisellä, se taisi olla jo toissapäiväisellä videolla, niin siellä tuli suosituksia, että muuta kuin ruuvimeisselin lyö läpi siitä ja pyöräyttää auki, niin olen minä joskus silleenkin tehnyt, kun ei työkaluja ole ollut saatavilla, niin senkin homma, mutta tahtoo olla niin sotkusta hommaa, että en mielellään kyllä siihen hommaan lähe. Ja siksi toisekseen, niin
Minä nyt vähän selvitän tätä asiaa tässä, niin tuota... Mitsussa on se öljyn suodatin semmosessa paikassa, että siihen ei mahu sivulta lyömään mitään, eikä sitä mahu sivulta vääntämään, se on päästä väännettävä. Päästä väännettävä sitä, jos meinaa. No ehkä se onnistuisi silleenkin jollain tavoin, että päästä löisi ruuvimeissilin läpi ja siitä jotenkin koittaisi kääntää. No ei se nyt välttämättä hyvä systeemi ole. Ja sitten siinä on alapuolella heti latuuri. Latuurit ja alipainepumput ynnä muut, niin sitä öljyä, kun sieltä sitten oikein luirahtaa, niin nehän on kaikki sotkussa sitten. Niin sen takia tein tuommoisen noin päästä veivattavan avaimen, mikä mulla on ollut ennenkin. Ennenkin, mutta se on ollut toisenlainen. Se on ollut semmoinen kaupallinen versio, mikä on tavallaan niin kuin iso hylsy, mikä käy siihen suodattimen päähän. Ja se lähtisi varmaan käsinkin auki, jos siitä saisi kunnolla kiinni tälleen näin niin kuin kaksin käsin, mutta kun ei siitä saa kuin näin kiinni, niin ei ole tarpeeksi näppivoimia varangilla, että se lähtisi siitä pyörimään. Sinne ei mahu edes sormet kunnolla silleen, että ne menisi sinne ympärille. Niin sen takia tuommoinen avain. Otetaan se testiin, katsotaan sitten, kun vaihdetaan Mitsuun öljyt, mutta siihen nyt vielä voi aikansa ottaa ennen kuin päästään öljynvaihtohommiin. Siinä on se, mitä minä sanoin sillä videolla, 4-5000 kilometriä ainakin ennen kuin meillä on öljynvaihto eessä. Jimmyltäkin tuli sieltä viestiä, että hyvin ovat päässeet perille ja ehjänä perille ja ovat siellä Pattajalla nyt jossakin. Ne on vuokrannut jonkun talon sieltä. Talon sieltä niin koko porukka. Itse asiassa niin mä en kahdella autolla tästä ohi, mutta toinen autokunta mä en ihan niin kuin omia polkujaa, että ne ei käynnä täällä. Siinä oli se Jarkko mukana ja sitten oli Jimmy Anoppi ja Jimmy vaimo ja sitten jotakin tenavia. No tietenkin niiden oma tenava, mutta jotain muitakin tenavia siinä oli matkassa. Ja Pattajalle oli suunta. Mutta eipähän siinä mitään. Tälle päivään meillä tässä tuossa se tummuu tuo taivaanranta kyllä. Mihinkä päin nuo pilvet liikkuu? Mennään vähän niinku tuonne päin. Nyt on ollut tuo useana päivänä jo, nyt tässä kun on sajellut vettä, niin tuo sajetutka on ollut tällä alueella pimmänä. Ei näytä niinku Taimaan alueella, sajetutka ei näytä mitään. Tai sanotaan tämän niinku Taimaan yläosan kohdalla, tuolla allaalla sitten näkyy kyllä ihan oikeat lukemat ja taas sitten tuolla pohjoisessa, mutta sekin on sitten tuo, onkohan se Myanmarin vai Laoksen puoleinen sajetutka, mikä näyttää sinne. Niin siellä näkyy, mutta tässä meidän alueella, niin tässä keskellä, niin keskellä ja tuolla Isanin suunnassa ja kaikessa, niin se on vaan näyttää, että no data. En tiedä, onko siellä sitten jotakin teknisiä ongelmia ollut niiden tutkavehkeiden kanssa, en osaa sanoa. Voisi kuvitella näin, kun tässä näitä ukkosia on männy. Männy ja myrskyjä ja vaikka minkälaisia. Tuossa kahtelin justiinsa, niin nyt kun on 9. päivä syyskuuta, niin 9. päivästä kolmena ei ole satanut. Kaikkina muina päivinä on satana. Se on kääntynyt se aikaisempi trendi, mikä oli täällä, että ei oikein saja milloinkaan, niin nyt se on satana kyllä. Ottaako se luonto takaisin sitten noita kuivuuksia? Jimmy vaimokin tuossa puheli, että siellä Utaithanissa, missä niillä on talo, niin
kehuu, että siellä on hirveän kuivaa ollut nyt, niin kuin on ollut täälläkin. Mutta siellä ei kuulemma ole vettä ollenkaan noissa. Tai ei nyt tullut kysyneeksi, että onko siellä minkälaiset kanavat. Ja sen verran on tuntematon kaupunki meikäläiselle, että en tiedä miten siellä joet mennään ja muuta. Mistä sinne sitten kasteluvet tullua. Mutta se vaan kehuu, että kaikki on ihan kuivaa. Kuivaa ja ei ole vettä. Mutta jospa se sielläkin ruppaisi pikkuhiljaa paranemaan tuo homma. Mutta ei se ihan tasapuolisesti mene nuo vessatteet täälläkään. Tuolla Mekongjoella, Menamkongilla, niin siellä oli ollut lehdestä luvin tässä näin, niin siellä oli ollut tuluvia. Olisiko se ollut, jos en väärin muista, niin Nakonpanomin suunnilla ja siellä oli tuluvina Mekongjoki riisipelloille siellä ja isoja satovahinkoja tullut. Täällä taas on tuo joki, siellä emme kuin pien lirupohjalla, niin kuin eilen sitä käytiin ihmettelemässä. Mutta siinäkin oli siinä uutisessa jo, että sielläkin on tuluvat jo alkanut laskemaan, että jos ei nyt lisää tule vesiä siellä, niin pääsevät siitä hommasta eroon. Mutta niin se vaan on, vaikka tässä ei vahottomia välimatkoja näillä jokiloilla ole. Olen niin toisessa paikassa on liikoo ja toisessa liian vähän ja ei mene tasaan nämä hommat ikäänä. Kylläpä se melkein aina on silleen noissa riisihommissakin, että nyt on ollut hemmetin hyvä, kun on satana. Satana, niin se on satana just sillä lailla, että riisipelto pysyy niin kuin omillaan vesillä. Kun meille tullaan sieltä naapurin pellosta valluu sitä vettä sinne meidän pellolle. Ei se pelkällä tällä satteella. Jos se sataisi pelkästään niin kuin meidän pellon sajeen määrä, niin eihän se olisi riittänyt mihinkään, mutta sitä tosiaan valluu sieltä naapurin pellolta nyt, kun siellä on putket auki meidän pellolle päin, niin pysyy hyvin vesillä. Ei tiedä, vaikka ei enää tarviiskaan pumpata. Minä silloin jo valmistauduin tässä, että kohta lähetään, mutta sittenhän se rupesi sataamaan ja saatiin sieltä naapurin pellon kautta sitä vettä, niin ei ole tarvinna nyt kupoa käynnistellä. Tulloo joku täkki jostakin. Tuuko sieltä lienee, tulloo kotiin. Joo, kyllä se on tuun täkin ääni. Eipä tai... On se. Mietin jo, että onko, kun on noin hiljainen ääni, mutta se tuli vähän niinku vappalla köröttämällä sieltä, niin... Ei kuulunut ääni. Tuulla on tuossa ihan suora putki. Siinä ei ole äänenvaimennusta tuossa vehkeessä, niin ääni kyllä kuuluu. Mutta eipähän siinä, niin kuin minä jo äsken totesin tuossa, meinas lähteä vähän taas karkoomaan tämä juttu kaiken näköisiin, niin me pallaillaan huomenna asiaa uudella videolla ja ihmetellään lisää. Tälle päivää se on moro.